Moikka! Pitkästä aikaa. Mitäpäs sitä menikään? Useampi päivä, että en ole kuvannut mitään. Viikonloppu meni huilatessa. Vettä vesisaetta pielessä sisällä. Ja lauantaina käytiin kyllä kaupassa ja tehtiin pizzaa, mutta siinäpä se kaikki actioni olikin, että sitten vaan oltiin. Oltiin ja möllöteltiin. Täällä on vähän tämmönen, ei oikein tiedä, onko täällä niinku, ei pitäisi sattaa tänään, mutta pilviä on kyllä aika paljon. Maanantai tosiaan, ollaan lähdössä kauppaan. Viime videolla minä sanoin, että torstaina, kun kuvasin, että siellä on tänään, silloin sanoin siis, että torstaina olisi alkanut ne karavaanipäivät, mutta minä puhuin ihan puuta heinää. Minä itse elin siinä uskossa, että ne olisi alkanut, mutta ei ne alkanutkaan. Ne on alkanut vasta eilen sunnuntaina. Eli lähdetään kattoon, minkälainen ryysi siellä on kaupassa ja kaupungissa muutenkin. Tuo seuraavat viikot semmoista actionia täällä Kiuruveellä, että katsotaan, mahtuuko sekka. On tosiaan, nyt on karavaanipäivät ja sitten on iskelmäviikot ja olikohan jotkut kuorojuttukin, joku kuorotapahtuma on kans vielä. Et seuraavat 2 viikkoa, vai onkohan jopa 3 viikkoa, on kaikenlaista actionia täällä pienellä pitäjällä. Mutta lähdetään käymään siellä kaupassa. Katsotaan, miten sitä sinne näkyy. Onhan tuolla paljon enemmän vilinää nytten kuin mitä normaalisti olisi. Mä annan tänä tähän aikaa, että oli kadulla kävelijöitä ja pyöräilijöitä ja enemmän autoja ja torilla on vilinä ja kaikkea. Kyllä se virkistää. Kaupassa käytiin ja vietiin tuo tyttö tuonne kaverin luokse, siis tuo meidän vanhin tyttö. Ja nyt mies meni hakemaan tuosta matkahuollosta meidän hämähäkkikiikkua. Katsotaan, saanko me se mahtuu autoon. Niin. Ollaan täällä. Ei, se on, hei lapset rakkaat, se on hämähäkkikiikku. Kiikku. Ei oikein hämähäkki, vaan kiikku. Ilmaisia parkkipaikkoja täällä. Ostokset. Verikreippi, mehu, kivennäisvettä. Vaippoja. 4 pakettia jauhelihaa. Näissä on 2 isoa ja 2 pientä. 3 pakettia tätä
pyykinpesuainetta, sitten on palvarin jauhelihapihviä, leivin paperia, jogurttia, vaniljaa ja maustamatonta. Sitten on nuo ranskalaiset. Pariin eri ruokaan on kinkkusuikaletta, sitten on spagettikastiketta, fusillia, ananasta 4 purkkia, aha, kiitoksia, keittojuureksia, kananmunia, paprikaa, omenoita, salaatti, tomaattia, kurkkua meillä on monta vielä jääkaapissa, lenkki, makaronia, 2 pussia sipulisekoitusta, perunasipulisekoitusta. Sanokohan mä sipulisekoitusta? No kuitenkin perunasipulisekoitusta. Tehdään toi jauhelihakiusas. Sitten on 2 purkkia viiliä, 3 rahkaa, maitorahkaa, lehtitaikinalevyjä, tehdään lihapiirakkaa joku päivä. Sitten on 2 pippurikermaa ja sitten on ihan tavan ruokakermaa. 2 prinsessapilttiä ja 2 omppupilttiä. 6 pakettia tomaattimurskaa, koska meillä on 4 näitä olikin. Koska meillä on 2 semmoista ruokaa, mihin menee noita tomaattimurskia. Niin 4 yrtti tomaattimurskaa ja 2 chiliä. Isännölle spraittia ja 2 tortilla brapsi juttua saavat tehdä noita brapseja välipalaksi ja chilleen laittaa. Siitäpä pitäisi ruveta keräilemään kuivat poikkeen. Tuolla takana on jo märkää, mutta muut pitäisi kai olla kuivia jo. Ikean sininen kassi kätteen ja tuonne vaan. Eihän meidän arjessa nyt tapahdu mitään ihmeellisyyttä, kauppaa ja yksi hyppi trampoliinilla äsken, on se siellä vieläkin. Ja muut leikkii tuolla 2 leikkii liukumäessä ja pojat taitaa potkii jalkapalloa. Mies luutus just ton makkuuhuoneen lattian ja minä kastelin kukkia ja viikattiin pyykkiä ja semmosia. Niin nyt kerään pyykit. Ai niin joo. Tällä viikolla pitäisi toivottavasti soitteli se kuivausteknikko tyyppi ja päästäisi sitten vähän eteenpäin. Tietäisi, että se kävisi sitten mittaamassa tuloksia, onko kuivanut tarpeeksi ja näin, niin odotellaan nyt sitä soittoa, että milloin se kerkiäisi tulla sitten mittaamaan. Ja totta kai sit pitää toivoa vaan, että olisi tarpeeksi kuivannut, että ei tarvitsisi jatkaa. Mutta mä nyt olen asennoitunut näin, että saattaa olla, että 1-2 joudutaan vielä lisääkin kuivattelemaan. Niin ei sit tule hirveä pettymys, jos sitten käykin niin, että jatkuukin se kuivatus. Niin olen asennoitunut 1-2 vielä. Täällä on hämähäkki kiikku. Ei tämä nyt ihan niin iso ollutkaan, mitä minä luulin, että tämä on. Mutta tämä nyt kuitenkin kestää. Tämä on metrinen. Oi. Metrinen halka sieltään tuo. Se olisi ollut 75 vissiin se pienempi. Ja tässä on, paljonkohan se oli se painoraja, taisi mies sanoa, että 200 kiloa. Semmonen kiikka, onko kiva? Kivaa. Minun vuoro Alina seuraavaksi. Sinä olit jo. Tänään on ruokana lihapiirakkaa. Se on jauhelihaa, kinkkusuikaletta ja ananasta ja sitten laitan vielä nuo paprikat sinne. No se ei kestänyt pitkään se oksa tuossa meidän tuossa kiikulla. Olisiko 10 minuuttia, niin se on jo
katkes, joten ei. Nyt meillä ei ole paikkaa, mihin laittaa se kiikku. Noin vaan hajos. Hajos toi tuota räksä. Semmonen. Tappaus se. Syötiin tuossa justiinsa ja ajattelin tulla tähän ulos höpöttelemään. Poika tuli tosiaan eilen sieltä jalkapalloreissusta, Vaasakappireissusta ja 6 pelistä 5 voittivat ja sijoittuivat 5.–37. joukkueesta. Eli tosi hienosti meni pojilla reissu. Meidän pojalla meni lauantaina 2. pelissä. Oli tota pohkeeseen tullut kippee kohta ja tota, se ei pystynyt sunnuntaina enää pelaamaan. Se linkuttaa vieläkin, että joku pohjelihas kramppas tai revähti tai jotain tapahtui, niin nyt vaan huiljaa sit sille, niin kyllä se siitä taas alkaa, mutta semmonen tuota, oli se niiden reissu, tosi kiva oli ollut siellä Vaasakappireissulla ja oli ollut mukavaa ja hauskaa ja hyvät pelit saivat aikaiseksi siellä. Tämä päivä on ollut jotenkin tuntuu, piti ihan keittää kahvit, kello on siis 6 nyt, niin mun piti keittää kahvia, kun mennä tuntuu, että aivan loppuun vetoo niin täysin. En tiedä mikä se nyt väsyttää. Varmaan tää, no nyt taas vähän kirkastuu täällä. Mutta on täällä nyt pilviäkin vielä, että jos laittais saunan lämpeämään ja semmoista. Teinityttö, vanhin tyttö on siis kaverin luona yökylissä ja huomenna haetaan sitten samalla kun tuon kymppiveen toi jalkapallotreenit on, niin sitten niiden treenien jälkeen haetaan se kotiin. Että sellaista vajaa miehityksellä ollaan siis taas. Et viikonloppu oltiin kans yksi lapsi reissussa ja nyt taas lähti seuraava ja tämmöstä. Ei kai se. En tiedä miten paljon tästä videosta on tullut niin kuin pittuutta tuota tälle videolle, kun en ole hirveästi kuvannut. Ei tässä ole kyllä mitään paljon mitä kuvatakaan, että ei sen puolella. Vähän tämmönen öllismöllis päivä vielä tämäkin päivä. Koko viikonloppu meni siis tuntuu, kun vettä satoo, niin tuntuu, että ihan ei mitään saatu aikaiseksi. Ei sillä, että aina tarvii saadakaan mitään aikaiseksi, mutta vähän kehtuuttaa tai niin kuin ärsyttää semmonen, kun ei niin kuin ei vaan möllöttää. Ei viittinyt ulkonakaan paljon eilen olla. Eilen satoi koko päivän vettä. No illasta sitten päästiin vähän ulkoille ja silleen. Mutta ei ole kyllä ollut minkäännäköistä inspiraatiota edes kuvata videoita, kun tuota, kun ei siellä ole tapahtunut mitään. Niin. Muutamasta kirjasta mun pitää muuten mainita, niin mäpäs niistä kuvaan tuolla sisällä. No niin, eli torstainahan minä hain nämä 2 kirjaa tuolta kirjastosta ja tämän Kristiina Laurenin sielunkumppanisovelluksen minä luin vuorokaudessa. Aivan ihana oikeasti, siis niin kuin ottakaapas kun mä yritän, että mä en saa tarkentamaan. Tää kertoo tosiaan deittailusta luopunut yksinhuoltaja äiti ja työlleen omistautunut tiedemies. Niin, niin tää on oikeesti tosi hauska ja viihdyttävä kirja, aivan ihana, jotenkin semmonen symppistarin. Vahva suositus. Jos semmonen romanttinen komedia on sinun juttu, niin ehdottomasti kannattaa lukea. Ja sitten, jos semmoset verta- ja suolenpätkiä, dekkarit, trillerit on sun juttu, niin lukekaa näitä
Chris Carterin Robert Hunter-sarjaa. Tämä on taas niin eri luokkaa. Tuo on semmoista hyvän mielen kirjallisuutta. Ja tämä on sitten semmoinen ahistava kirja, että mä oon aloittanut tämän. Olen lukenut siis muutaman hassun sivun. Ja mä en tiedä, mitä minulle on nyt tapahtunut. Onko Katjan toi kirja makuu nyt pikkasen mitä on tapahtunut? Yleensä mä rakastan näitä Carterin kirjoja, koska nämä on semmoisia koukuttavia ja sellaisia kamalia. Niin mä tykkään yleensä. Mulla on ollut nyt pitkään, tiedättekö, tämmöistä kevyempää luettavaa. Varmaan 2 kuukautta on lukenut tosi kevyttä semmoista hyvän mielen kirjaa. Niin jotenkin ton Ääni kuolemalle -kirjan aloitus oli jo vähän semmoista, että no en mä nyt tiedä, kiinnostaako mua tää nyt tällä hetkellä. Ja siis nämä on niin raakoja, että mä en tiedä, pystynkö mä lukemaan nytte. Mun mielentila ei ehkä oo niin kuin tällä hetkellä sellainen, että mä haluaisin verta ja suolen pätkiä tässä. Ehkä pitää katsoa, mutta aloittanut on ja onhan tää vetävää tekstiä, ei siinä mitään. Tässä on tosi lyhyet tämmöset luvut, on sinällään helppo. Mulla on muutama päivä aikaa vielä lukea tuo. Mitähän siinä oli? Mä en muista, milloin mun piti pallata tuo. Mutta tässä kuussa kuitenkin. Joku lopummalla. Mutta tälle vahva suositus. Ja jos verta ja suolenpätkiä ja jännitystä haluat, niin lukeekaan näitä Chris Carterin Robert Hunter-trillereitä. Tämän päivän video on kyllä nyt ihan suoraan sanottuna itsellekin pettymys, koska mitään järjellistä minä en ole kuvannut. Mutta joskus on tämmöisiä päiviä ja joskus on tämmöisiä kuvauspäiviä, että ei meillä on täällä vielä peitteet ja kaikki pihalla, kun oli pieniä pissavahinkoja tänään tuolla sängyssä. Niin meillä on kaikki petivehkeet ja kaikki nyt tuossa tultumassa ja pesussa ja kaikkea. Sitten mulla on tuolla tuommoinen pikkunen tyttö, joka näköjään karkas etupihan ovesta. Moi! Tiitukaa, moi! Moi! Heilutatko kättä? Nui, vilkutit. Jänosti. Tuksa tänne. Tulehan. Niin, petivehkeet pitää vielä laitella ja saunaa lämmittää ja näin poispäin. Mutta mä lopetan nyt tämän videon tähän, kun ei ole oikein nyt mitään järjellistä, mitä mä kuvaisin. Sauna lämpää ja se vielä lämpää, mutta lämmitetään ja näin, möllötellään, leikitään ehkä ulkona tuossa ja semmoista. Ei ole mitään, mitä kuvata enää tänään sen kummasempia juttuja, että siellä on tyynytkin. Ja nyt Katja hiljenee, lopettaa tämän höpöttämisen. Minä olen kyllä semmoinen jaarittelijaakka, että hei, eläpäs putto, hui. Hei, elä hypis. Puttoot sieltä, kun hyppelehit. Nyt. Käpylä kiittää ja kuittaa. Palataan taas. Moikka!